Niin. Niin tossa toi ilmoitti. Tyhjä kirstu. En tiedä mitä noi kultablokit tossa tekee. Siinä on taas lippu. Ja yleistä, että pelaajat tekee niinku lippuja, laittelee siis noita, missä on niinku tässä täällä sitten on. Tän niinku niin on ollu varmaan pro-pyykeri, kun on noi timanttikuutiot tossa. Tässä on suonvärit. Tässä oli jotain, että oli niinku, minä tiedän itekään, minä ite vieläkään tiedä, oliks tätä griefitty vai ei. Mut jotain minä muista, että oliko se nyt sit sen, sitten kaveri vai, vaikea sanoa. Niin tää täytyy niinku rajata tää alue, kun tässä on ollut tarkoitus rakentaa joku alus, mut se on jäänyt kesken. Tässä varten tää, en kyllä tiedä mitä se tekee tossa, mutta minä niinku jotenkin muista, että tää mikä missäkin maus, niin olisi rakentanut näitä. Mäkin olin jotain nähnyt, että se olisi näitä rakennellut. Ai niin, tässä oli tää. Mikähän varten tää sitten on? Niinpä niin.